Noniin. Maailman tuli sen chili. Oota sekunti, oota. Venta perkele, että on joku apinasuolatit päällä. Eikä se olisi maailmantulis, se on toisiksi tulis. No ei tässä sit oo mitään hätää. Ei silloin. Se oli viime kesän, se oli vielä maailmantulis. Nakamoritz. Nakamoritz. Tässä voisi todeta, että se on vähän kuin karkkiin saisi. Ensimaku. Onko se hyvä kanssa? No, itse. Niin hyvä kaikki. No. Oho, nyt alkaa vähän lämmittää. Tota tulee pientä punaa tuolla poskipäällä. Just onhan tää tuinen. Kui saa. Vittu. Tulipas tuskalliin 5 €, niinkö? Lähetin viestin sille, mutta se on siellä. Ai jäälle. Tipari se on. Kui saa. Lähtee henki. Vittu, tää on kova. Onko se oikeesti? Kukas nyt ajan astuu? Tää on tulinen. Ei Kimmo itke silmät tikoilee. Silmillä on kuuma. Tää on valkoinen. Paitsi naapava punainen. Ja mä otas se mitä syvennät. Se 3 pitää. Ylittäessä saa 6 € kyllä helppo. Onko 7 € seuraavasta vai? Ja me täällä vettää täällä. Juomit sä ottaa. Ehkä. On se 6 €. Niin, no Se on vielä aika ruusa. niin, että pitäis vähän niellä. Ja muuten 6 € vielä saa. Sekä vasta vituttaa. Otatko mukin maitoa? Eihän se oikeesti tuolta. Vaan tuntuu. Se vaan tuntuu. Kerro nyt Kimmo mielestä tuntuu. Että vähän rakaatit pulinän päästä. Ei vittu, kun se vaan mennään taskalle. On niin vähän. Mennään huomiseen kuuleen. Tää haisee ihan. Nakamoritz. Kova on suorastaan. Aika kylmät voidaan kun kattoo. Kerro nyt Kimmo mitä sä oot syönyt siihen. Tässä on sanoa, että se oli se miehen tekosalta. Tosiaan nyt itse tää kyllä tekee. Tyhmän miehen ja komis mukku sitä. Kokonaan Nakamoritz. Bomba saa suuresti katsoa. Ja se näkee lisää nopeasti. Tuleeko saavuttaa? Voisiko se vakuuttaa ja laivan jälkeen? Niin, olet joutunut hattaa hatkan. Se syödetään on leivan päälle. Se tunnin päästä varmaan Hastakin, että se on. on. Se kertoo itse jotain. Me kokeilin jotain täällä. Pikkuis se tuommaskin kaverille. Tää oli Suomesta. Maito. Tai joo. Joku sulla chilipullo tai joku se. Hättikä.
Ajattele. Ekan kerran otan maitoa tuli sen ruoan päälle. Ja täytyy sanoa, että kyllä se näköjään helpottaa. Kyllä se on. Ainakin vähän aikaa. Se oli eka kerta, kun otan maitoa. Se menee vissiin kermaan saman tien. Voisi ensi viikon lisää. Et se kyllä kahta pysty syömään, et. Jos pysty syömään koko bensaa. Ja vielä 2 euroa mun täytyy. Niin kyllä ei sillä No kyllä minä 1 euro ei saanut niinku kolettiin. Se oli kyllä melkoinen miehen töppu tässä. Kun sä otat saat. Onpa nyt hyvä fiilis. Tätä videossa ei ehkä kyllä halua nähdä. Täytyy tää sulle laittaa. semmoinen pienkin laista. Se on ihan pieni sirukin Se oli 1 miljoonasta koville. Miksi se ensimmäinen huomioitu? Oliko se pahasti silleen? Vähän tää menee. Vasta tää tuli istumaan. Mä katsoin, sen tätä on ollut 103. Kuuletettiin. Se on 1 miljoona. Joo. Röystäykset on. Aika helpottaa muuta. Putkilosta on tulossa kimmoittuja. Niin, sekin Kukaan sen varmasti. Ennen kuin tosiaan paljon. Ajattelin tommoinen. Suolan koulunan malkea. Mä tää suolan. Okei, sulla on mieleen. Se jotenkin irrastaa se sulla. Silmät ihan kirkkaan punainen. Niin kauan kuin maito suussa. Ei muuta kuin töihin. Laatikollinen maitolla pokkiin. Ei ole mukavaa kaukaa. Meidän kahvimaijat. Et voi Kimmolle voi näitä suoda, että jos saatat juo purkin maitoa. Euro pois. Valitettavasti kuitenkin. Ei se maito ilman. Niin maidon hinta vähennetään sit palkkiota. Joo. Kannattiko Kimmo 6 eurosta? Varsin kokeillut. Voi sanoa, että on syönyt koko ajan. Joo. Kaikki se on tuossa. Ei kukaan polttaa meidän ihan Heti kun lopettaa maidon, niin kurkku tulee. Se ottaa niin kauan, kun se on suussa se maito. muuten kun on pyykkäät maatilaa ja utare suuntaan. Missä se oli saanut tulla siihen? Mulla on pensaassa kasvu. Mä oon tuossa siellä. Kaikki nyt se 2 eurosta. Kimmo veti 1. Se oli ensimmäinen kypsä, mikä se pensaassa. Mä en oikein tiedä, että on se kovinkaan tullisin. Ilmeisesti toimii. Tuossa itsellä ottaa pizzan päälle tervat siellä. Pari pilkkaa. Sun pitää varmaan sen askurin ottaa sortsit mukaan maalle. Vittu, toivottavasti tää loppuu. Ikkuna lattaa pois. Kimmo, olen se Aina mies. pois. Jos se huomeen tuossa sitten. Ensi viikolla tässä tulee jotain uutta. Ottaisikohan vesi yhtään? Toi loppuu. Auttaa, se tekee sen sama kuin se maitokin niin kauan kuin se on tullut. Niin, no. Tai sitten se tekee sen vaan suisemmaa. No se on niin kauan, kun Ei niin kauan kuin sulla on suussa, niin ei se polta. No. Eikö toi riittää?